Onko reseptilääkkeen ostaminen verkosta sinulle uutta? Tervetuloa mukaan! Opastamme sinua, kuinka asiointi tapahtuu. Verkkomaksamiseen tarvitsemasi tiedot, kuten maksukortti tai verkkopankkitunnukset, on hyvä olla käden ulottuvilla heti aloittaessa. Siirry verkkokaupassa kohtaan reseptiasiointi, jossa voit rekisteröityä ja kirjautua. Asioidessa vaaditaan vahva tunnistautuminen suomi.fi-palvelussa henkilöllisyyden varmistamiseksi. Aloita tunnistautumisen jälkeen chat-keskustelu farmaseutin kanssa. Farmaseutti hakee sähköiset reseptisi käsittelyyn, neuvoo lääkkeen käytössä ja lisää reseptilääkkeet ostoskoriin. Reseptilääkeasioinnin jälkeen voit jatkaa muita ostoksia verkkokaupassa tai pyytää farmaseutilta neuvoa muihin itsehoitovalmisteisiin liittyvissä asioissa. Lopuksi valitse itsellesi sopiva toimitustapa ja maksa ostoksesi. Saat heti tilausvahvistuksen sähköpostiisi ja tilauksesi toimitetaan nopeasti noutopisteeseen tai suoraan kotiin.